järvi. Voitte ottaa käsimatkatavarat autoon. Gien, paikalla. Kaikki muu menee tänne alas. Brandison, paikalla. Entä jos sana hyökkää matkan aikana? Me ollaan työstetty sitä ohjelmaa yötä päivää, joten eiköhän mekin ansaita vähän vapaata. Tämä on eka kerta, kun me mennään retkelle yhdessä. Mistä ohjelmasta te puhutte? Alita halusi parannella Skidin suojakilpiä vähän. Se on nyt testausta vajaa. Te olette kyllä uskomattomia, ihan kuin saatais muuten läksyjä. Vielä rompia etkö kuunnellut? Matkalaukut alakertaan. Mut sanoit, että käsimatkatavarat saa ottaa ja tää on mun kädessä. Sissi, pakkasitko sinä taas koko huoneesi? No mun matkatavarat! Vain välttämättömät jutut piti ottaa mukaan. Nyt liikettä ja vie nuo rojut takaisin huoneeseesi. Mutta Jimun mekot, kengät ja kaikki meikit, en voi lähteä ilman niitä tai hiusten kuivaajaa. Kuules, Elisabeth, tämä on vain kahden päivän telttaretki. Myös pyöräsi pitää jättää tänne. Pitääkö mun kertoa isirehtorille, että retkillä ei enää kannusteta ketään liikkumaan? Hyvä on, mutta pidähän kiirettä. Sä olet uskomaton. Mitä nyt? Enhän mä voinut jättää kiuja yksin tän retken ajaksi. Siitä puheen ollen, Jumilla on tänne viikonloppuinen joku koe. Ei koe, vaan kaksi koetta. Kadehdin teitä. Olisinpa voinut lähteä mukaan. Sitä mäkin toivon, mutta meillä on jo onnenkoira. Tiedät kyllä, mistä puhun. No meidän kidutus alkaa nyt, joten palataan asiaan. Kiitos, Ulrik. Nosta se turvavyö ylemmäs. Tuo ei turvaisi noin koiraakaan. Hiljaa, kivu, tai muut kuulee sut. No mutta, mitäs täällä hermoillaan? Mitä laukussasi on? Tossako? Vaan jotain matkatekemistä, kuten vaikka... No kappas vaan, tään on se kulkukoira, joka häiritsee kaikkia koululla. Se taisi livahtaa bussiin tai jotain. Ja ostitko sille pannan, jossa lukee Della Robbia? Ei se, on vaan sattumaa. Se kuuluu varmaan jollekin sukulaiselle. Della Robioita on paljon. Se on yleinen nimi, kuten Morales tai... Lopeta! Tiedät kyllä hyvin, että kaikki eläimet on kielletty koko koulun alueella. No sepä on hyvä, koska me ei olla enää koululla, vai mitä? Älä viisastele yhtään, Della Robia. Jäit kiinni itse teossa. Kun ehdimme takaisin, pääset tapaamaan taas rehtoria. Ja hiljaisuutta. Tähän kokeeseen tarvitsette vain terävän kynän ja rutkasti logiikkaa. Kaltaisellesi tietokoneohjelmalle tämä matikan koe varmasti helppo nakki. Mitä on matikka ja helppo nakki? Odota! Hidasta! Sanoinhan, että remmi on huono idea. Mutta entä jos se puree muita lapsia? Entä sitten? Olemme perillä. Tämä tässä on kotimme ja laboratoriomme viikonlopun ajan. Se on oikea luonnonystävien taivas, kuin olisimme itse Edenissä. Se on täysin vertaansa vailla oleva ekosysteemi. Ja se on nyt meidän. Yövytäänkö me muka tuolla minisaarella? Jos pidät tuota pienenä, mitähän sanot kumiveneistä? Tätä pelkäsinkin. Täällä ei ole verkkoa. En saa yhteyttä supertietokoneelle. Ei hätää. Kännykkää voi vielä käyttää. Soitan Jumille. Itku. Vastaus oli sittenkin miinus X. Tämäkin meni sitten penkin alle. Inferno kuulee. Mitäs paratiisiin? Huonoa. Sillä Jeremy ei pääse verkkoon. Sun pitää nyt valvoa, mitä liokossa tapahtuu. Älä nyt viitsi. Mulla on ranskan koe ihan pian ja... Halo? Halo? Se siitä signaalista, mutta eiköhän hän kuullut. Oletko varma? Tulehan, Jumi! Ihan kohta mä käyn vessassa. Muistakaa kiinnittää teltat hyvin, koska jos ette, pienikin tuulenvire, kumoaa ne. Siitä tuleekin mieleen se, kun asuin tiipiissä New Mexicon aavikolla. Jim, nyt ei ole tuon aika. En tiedä, mistä jät paitsi. Lukekaa siis nämä teltan pystytysohjeet hyvin tarkkaan ennen kuin aloitatte. Jos ette halua päätyä virtaan ilman airoja. Ja aloittakaa. Osaatko sä koota? Joo, ilman muuta. Seuraavan ohjeita ja hihkase, jos tarvit apua. Mut
Kiitti vaan. Onrehkuuta, laitetaanko meidän teltat ihan vierekkäin, että voidaan jutella illalla? Sori sissi, mutta en tullut tänne juoroamaan vaatteista tai muoti-ilmiöistä. Hei sissi, mä pystytän teltani mielelläni sun viereen, jos käy. Siitä vaan. Siis tosi mahtavaa, fantsua. Missä sun teltta on? Se on tossa. Kerropa, kun se on pystyssä. Ei voida tehdä mitään. Ilman yhteyttä mä olen avuton. Toivotaan, ettei sana hyödynnä tilannetta. Ei hätää, Jeremy. Jumi vahtii tilannetta. Katsotaanpa. Kukka nimeltä Campanula insularis menestyy vain tällaisilla pienillä saarilla, koska se on turvassa sen vihollisilta. Mitä luulette, että tapahtuisi, jos järvi kuivuisi? Me voitais kävellä kotiin. Kaikki taitaa olla hyvin. Ei ikkunoita eikä aktiivisia torneja. On jopa läpäistä sen ranskan kokeen. Ei, se siitä sitten. Ei yhteyttä. Millä ihmeen autiosaarella he ovat? Näin laaja Campanula insulariskanta auttaa erään harvinaisen perhosen kantaa, kuten pian näemme täällä metsässä. Mä en tajua, mille nauretti. Jos vettä ei kerran ole, mihin venettä tarvitaan? Hei, järvi on ihan saastunut. Apua! Tulkaa heti auttamaan! Apua! Hän on shokissa, mutta elossa. Järvessä oli jokin juttu ja se oli musta ja ampui salaman Nikolasin ja sitten se katosi. Varmaankin sähköankerias. Tiedän niistä kaiken. Silloin kun olin metsänvartijana... Jim, ole jo hiljaa ja auta ja hae ensiapulaukku. Kyllä, Susan. Ei se ollut ankerias, vaan jokin valtava. Ope, mä luulen, että me ollaan vaarassa täällä. Älähän murehdi, Jeremy. Tällaista sattuu ja Nikolas selviää kyllä. Pysykää siinä! Minä tarkistan tilanteen. Ah, ambulanssi! Mitä täällä tapahtuu? Meidän on aivan pakko päästä takaisin tehtaalle. Mutta saarelta poistuminen tarkoittaa sähköiskua. Jos me luodaan hämäys, ehkä yksi voisi päästä pois. Okei, keksikää te jotain. Mä taas yritän yhteyttä Jumiin. Olisipa meillä antenni. Okei, kuinka ison haluat? Rauhoitukahan nyt. En tiedä, mikä se juttu oli, mutta sen on paras olla varuillaan, koska se joutuu vastaamaan minulle. Ja sitten lentää kipinöitä. Tai siis, niitähän lentää jo. No, tiedätte kyllä. Mutta ihan ensiksi, meidän pitää ottaa Opea. Susan! Susan! Sano jotain, Susan! Hei, kuules! Me leikitään selviytyjää vesihirviön kanssa, joka antaa sähkäreitä, minkä kerkiää. Mites siellä menee? Mä olen avuton. Aktiivinen torni on hyvin suojattu, jos kiinni menettää pian viimeisetkin energiat. Paljonko sillä on nyt pisteitä? Tätä vauhtia meidän alus on mennyttä hetkessä. Meillä ei ole nyt vaihtoehtoja. On kokeiltava sitä ohjelmaa. Jumi, onko sulla siellä kynää? Mä kerron, mitä pitää tehdä. Eiköhän mulla ole, kun mulla olisi se ranskan koe.
Okei, anna tulla. Ihme, kun hän ei reagoinut läpsäytykseen. Anna sille tekohengitystä. Joo, niin tietenkin. Jim, jos parran sänkesi koskettaa kasvoja, niin olet mennyttä miestä. Ymmärrätkö? Läpsäisy tehosi! Nyt siirrä sivusuojan energiaa hyökkäystä vastaan. Vasemmalle. Ei, toinen vasen! Jeremy, mitä mä oikein teen? Toimiiko tää varmasti? Hän on pulassa yksin Ailita. Me ollaan valmiita. Tuleeko Ailita? Jumi, muut yrittävät tulla tehtaalle. Valmistele se sillä välin teidän liekoon siirtyminen. Okei. Okay. Onko parempi? Joo, selvästi. No, te saitte melkoisen tällin. Jim! No niin, mitä sinä nyt haluat? Auta, Jim! Mun koira Raukka on vaarassa! Vaan sä voit pelastaa sen avuttoman eläimen, Jim! Minä suostuin jo. Älä liioittele Delrobia. Kato tonne! No johan nyt on. Miten tuo rakki päätyi keskelle järveä? Se leikki veneessä ja no, tuuli tempas kanootin tonne. Voi Jim, pelasta Kiwi. No hyvä on, mutta sinä jää tänne, onko selvä? Niin, koira tulee Jimmy sylkyyn. Tule nyt tänne! Senkin piski! Älä karkaa! Mutta sehän on ovella Ulrich Stern. Tule heti takaisin! Stern, olen vastuussa! Kaksi yhtä vastaan. Koviksia. Eiköhän tuolla lujaakin. Kas noin! Tähän pitikin siivota. Hyvät, Ailita pääs läpi. Ja mun hyvä uutinen on, että sain yhteyden supertietokoneeseen. Huonot uutiset on, että se mutahirviö metsästää taas. Et voita meitä, Xana!
Tarvitko? Vannotko pitäväsi salaisuuden? Vannon. Hyvä vastaus, William. Voit vielä muuttaa mieltäsi. Älä pelleile. No, miltä tuntuu, William? Olen valmis kohtaamaan Xanan ja sen hirviöt. Tietysti. Ohjelma on melkein valmis. Onko Skidillä vielä toivoa? Kyllä on. Okei, käynnistetty. Meidän ohjelmamme toimii. Jumi, kuinka menee? Ai liitto vihdoin! En kestä enää pitkään. Mä käynnistän viivytetyn virtualisoinnin ja tulen apuun. Viime tipassa.
William palasi hetken ajaksi. Hänet voidaan siis vielä palauttaa. Sähköpurkaukset yltivät koko ajan. Kun ionisaation suhde maan hajoituskertoimeen on noin iso, ne ovat kriittisellä tasolla noin 7 minuutin päästä. Eli? Silloin kaikki tällä saarella muuttuu isoksi sähkögrilliksi. Ha? Tee se, Jumi. Palataan menneisyyteen. Loin uuden suojan aktivoimalla monta tornia muutamaksi sekunniksi ja se pelasti Skidin. Sitä sä siis teit, kun oltiin poissa. Olipa hauska luoma. Kuitenkin, se toimi hyvin. Tietysti sen jatkuva käyttö vaatisi aivan liian paljon virtaa. Hei, miksi sä olet noin rauhallinen, Einstein? Eikö Xana muka pelota sua enää? Kyllä pelottaa, mutta Xana ei koskaan tee samaa virhettä. Ja kun mä ja Ailita ollaan tehty niin älyttömästi töitä, me haluttaisiin... Okei, tajuttiin kyllä. Hei, mitä sä muuten teet Kiwille? No sanotaan, että eräs halusi oppia lisää koiran elämästä. Vauhtia nyt, Kiwi, tai myöhästyn kokeesta!